Okei. Joo, eli mä teen videopostauksen nyt taas, koska mä oon takaisin täällä Jenkeissä ja mä ajattelin, että vois tehdä jotain erilaista välillä. Ja, mulla on nyt jäänyt aika paljon kirjoittelematta, niin ihan sen takia ajattelin vähän kuvailla, niin tulee nopeammin kerrottua viikon asiat samassa. Joo, koska mä oon mun mielestä viimeksi kertonut Coloradosta juttuja. Elikkä, joo. No, siis ainakin nyt viime viikonloppu mä voisin kertoa tässä, eli me mentiin Morganin kanssa yhden Morganin kirkkotuttujen mökille, Carols perheen kanssa, ja se on tossa 2,5 tuntia etelään täältä Independencestä, sellainen järvi kuin Lake of the Ozarks, niin mentiin sinne, ja niillä on siellä vene ja kaikki mahdollisia tubing ja vesisukset ja kaikkea hauskaa, niin koko viikonloppu oli semmoista 100 Fahrenheitia, eli reilusti yli 30 astetta. Oli tosi kuuma, mutta onneksi se oli järven rannalla, niin me oltiin vaan koko ajan veneilemässä ja sit niillä oli myös niitä Wave Runner juttuja, joilla ajellaan. Me voin laittaa sitten kuvia tähän postauksen loppuun. Ja se oli tosi kivaa. Mä opin vesihiihtämään, en ole ikinä ennen vesihiihtänyt. Se oli tosi hauskaa, aika vaikeet aluksi, mutta aina oppii jotain uutta. Sitten niin mielestäni paras vitsi oli, että siellä oli samaan aikaan liikkeessä Three Fins, koska siellä oli 2 suksea ja minä. Näitä suomi-vitsejä saa kuulla kyllä täällä ihan hyvällä tahdilla. Me oltiin siellä siis perjantaista sunnuntaihin. Me tultiin sunnuntailta takaisin. Sitten me katsottiin siellä koko ajan olympialaiskarsintoja. Että nyt mä ainakin tiedän, ketä Jenkeistä lähtee olympialaisiin. Sitten maanantaina lähdettiin Cassin ja Morganin kanssa Bolivariin, joka on suunnilleen 2,5 tuntia täältä etelää, vähän eri suuntaan kuin missä mä olin viikonloppuna. Mä lähdettiin sinne maanantai-päivällä, koska Cassie oli siellä collegeissa. Ne mentiin sen vanhalle kaverille yöksi, siellä oli tosi kiva kämppä siellä. Ja sitten ihan vaan mentiin moikkailemaan ja tutkimaan paikkoja. Ja siellä oli kans semmonen lake tai järvi, niin me oltiin sitten siellä yötä, tai siis niin siellä kaverilla ja sitten me siellä seuraavan päivän vaan oltiin siellä järvellä. Et se oli tosi ihan hauskaa, koska mä oon nyt matkustanut ihan hirveästi autossa, kun me ollaan ajeltu ympäriinsä. Ja se oli taas uusi paikka nähdä. Se oli tosi kiva pikkukylä, ehkä vähän turhan pieni, siellä oli 10 000 asukasta, niin aika hiljasta menoa, mutta ihan hauskaa. Sitten keskiviikkona oli mun eka 4th of July Jenkeissä. Ja siitä kyllä oltiin odotettu kuin kuuta nousevaa täällä. Eli edellisenä iltana me oltiin, silloin tiistaina, me oltiin kavereiden kanssa ulkona aika myöhään. Me tultiin vasta joskus 3 kotiin. Niin. Mut joo, oli tosi kiva ilta. Niin sitten meni vähän myöhäiseksi seuraava aamun. Me heräsin vasta joskus 11. Sitten me tehtiin Kendallin kanssa, tai no mä tein, koska se oli vähän avuton, niin meille on 4th of July shortsit. Mä laitan niistäkin kuvan sit siihen alas. Ja niin, no siinä menikin sit koko päivä. Me oltiin menossa Kendallin kanssa Morganille niiden juhliin. Muu perhe meni sukulaisille ja itse asiassa Kendall oli töissä iltavuorossa, niin se tuli sinne vasta sit myöhemmin, mutta Morgan tuli hakemaan mut siinä 6 aikaan. Ne meni sinne ja sitten siellä oli hirveästi ilotulituksia ja kaikkia mahdollista. En ole ikinä nähnytkään niin paljon kaikkia ilotulituksia ja paljon ruokaa. Tosi jenkkitunnelma, paljon kavereita. Oli tosi kiva ilta. Meillä oli jenkkilipun värejä värättyi cupcakes ja kaikkea mahdollista. Katsottiin paljon. Mä en ole ihan hirveä ilotulitusten fani, mutta se oli ihan hauska istua siinä terassilla ja vähän katsella niitä. Ja se meni aika myöhään se ilta kans, koska me oltiin kotona vasta joskus 2 jälkeen. Ja oli kyllä aika unohtumaton kokemus.
Ja torstaina me lähdettiin Kendallin ja Morganin kanssa ajamaan Nebraskaan, Omahaan. Siellä on Omaha Zoo, mikä me haluttiin nähdä taas ihan vaan. Tai jotenkin Suomessa ei tulisi ehkä ajeltua tällaisia 3 tunnin matkoja johonkin katsomaan jotain eläintarhaa, mutta se oli ihan hauskaa ja tuli uusi osavaltio nähtyy. Nyt mä oon ollut 5. osavaltiossa tämän reissun aikana. Eli Missouri, Kansas, Colorado, Iowa ja Nebraska. Ihan hauskaa. Ja no, Chicago, no Illinois, mutta se nyt oli vaan lentokentällä, niin sitä ei ehkä lasketa. Niin, mä ettiin sinne eilen, niin tänään on perjantai, mä ettiin sinne vähän katselemaan paikkoja. Me oltiin siellä joskus 6 aikaan ja Morganin iskä sai meille hotellin sieltä, kun se matkustaa niin paljon, niin saa ilmaisia hotelleja, niin me oltiin sitten siellä hotellissa yötä. Ja sitten sit me mentiin tänään sinne eläintarhaan. Oli ihan järkyttävän kuuma, niin se ei ollut ihan hirveen. Tai siis oli tosi kiva ja nähtiin kaikki mahdollisia kirahveja ja jääkarhuja ja kaikkea hauskaa. Ja sitten siellä oli tosi kiva perhostalo, missä perhoset vaan lenteli ympäriinsä. Ja niin ei periaatteessa saanut koskea, mutta ne lenteli aika hyvin silleen, että ne laskeutui kädellä, niin se oli hauskaa. Ja sitten siellä oli sellainen Skyfari, eli semmoinen niinku periaatteessa tuolihissi, joka meni siellä eläinten yllä, niin niitä pääsi näkee yläilmoissa. Mutta joo, siellä oli ihan järkyttävän kuuma, niin se oli vähän tuskasta. Jotenkin ei. Me vaan juostiin toisesta talosta toiseen, yritettiin pysyä mahdollisimman paljon sisällä. Mut sitten mä sain vähän aurinkoa. Ja sitten me käytiin syömässä semmosessa, olisiko se meillä ollut Old Chicago ravintola, joka oli ihan älyttömän hyvä, eli jos johonkin semmoiseen törmää joskus, niin kannattaa mennä. Ja sitten me ajeltiin takaisin nyt äsken tänne ja kello on 8:30. Meidän pitäisi, tänne me mietittiin Kendallin kanssa, että me mentäis semmoiseen First Friday-juttuun, joka on Kansas City downtownissa sellainen taidejuttu, se on tosi kiva. Mä olin siellä viime vuonna, siellä on paljon taideihmisiä ja kaikki galleriat ja semmoista avoinna vapaa pääsy. Et se on tosi kiva, mutta pitäisikö käydä sitä enemmän suihkussa. Ja tosiaan kello on 8:30, niin saa nähdä päästäänkö me ikinä sinne. Mut sellaista mulla on ollut tässä viime viikolla. Mä laittelen kuvia ja mä tuun täältä aika tarkkaan viikon kuluttua takaisin. Mä oon ensi tiistaina 17. päivä takaisin Suomessa. Aika on mennyt ihan hirveän nopeasti, mutta on ollut kyllä tosi kivaa. Ei mulla muuta.